No niin, naisten salibändiliigan toinen välieräottelu Rankkojankko ja SP Pro välillä päättynyt vierailijoiden 5-4 voittoon. Kommentteja antamassa kotijoukkoon puolelta päävalmentaja Timo Kukkonen ja pelaajista Sanna Risteli ja vierailijoiden puolelta valmennuksesta Timo Suompää ja pelaajista Laura Hietamäki. Aloitetaan pelaajien kommenteilla ja aloitetaan siitä Pro Hietamäen Laurasta. Kerropas sun mietteet tästä tämän päivän mittelöstä. No, se oli sellainen salibändipeli. Molemmat teki vuoron perään maaleja. Ei siinä yleisöön menevä salibändi. Miten näkisit, kumpi oli teiltä parempi esitys, tämänpäiväinen ottelu vai tuo eilinen ottelu? No, siitä on sillä lailla vaikea verrata, että siinä on monta muuttuvaa tekijää. Että on ollut taukoa ja sitten nyt on ollut matkaa, mutta en osaa kyllä sanoa, kumpi oli niinku parempi. No sitten kotijoukkueen Sanna Risteli. Summappas sinä tätä tämän päivän ottelua. No kovaa hyvää peli oli, että molemmat sai luotua paljon paikkoja ja molemmat joukkueet pelas kovaa ja oikein mukava tämmöinen playoff-ottelu. Miten sinä näkisit teidän osalta, kumpi oli vahvempi esitys teiltä, tuo eilinen ottelu vai tämänpäiväinen ottelu kokonaisuutena? Kyllä se tämän päivän ottelu, että oli paljon ehjempi 60 minuuttia kuin eilen. Tämän päivän ottelu oli kyllä parempi. Oliko sulla pelaajille? Ei pelaajille oikeastaan. Okei, ei pelaajille tämän kummempaa. Päästetään pelaajat jumpalle ja jatketaan valmentajien kanssa. Kiitos. SP Proon Timo Suompää. Minkälaiset mietteet sinulla tämän päivän mittelöstä? No aika saman linjalla kuin kotijoukkueen pelaaja. Että oli hyvä playoff-peli ja oli yleisö harvemmin näissä naisten peleissä tämmöistä tunnelmaa, niin tosi makea varmasti pelaajien pelata. Että vauhdikas peliä varmaan nämä katsojat, ketkä täällä on, niin tulee uudestaankin katsoa naisten salibändiä. Hyvä tasainen peli tänään näin. Nämä on näitä tämmöisiä yhden maalin pelejä. Tänään oppi meille sitten yhden maalin enemmän. No, Ankkojen Timo Kukkonen. Kerropas sinä vielä omat mietteesi tästä tämän päivän mittelystä. Tuossa niin kysyit Sannalta, että kumpi oli parempi peli meitä eilinen vai tämä päivä, niin kyllähän tämä päivä oli niin huomattavasti paljon parempi, että paljon ehjempi, että siellä tuli eilen se semmoinen minuutti 53, mikä torkaettiin ja lähti 3 kertaa. Että tänään ei tullut mitään semmoista nukahusta, mutta tämä on mikä meillä on ollut vaikeaa sitten, että me pystytään kyllä luomaan maalipaikkoja, mutta se mikä meidät erottaa, niin kuin, millä me kiivettäisiin ihan rinnalla ja ohi, niin se viimeinen terävyys siinä viimeistelyssä. Että se oli tänään meidän se, että ei pystytty sitten käyttämään niitä paikkoja riittävän hyvin, että oltaisiin pystytty voittamaan. Sitten se oli johtuksena niin kokemattomuutta, että Sannahan pisti lapaan vaikka kuinka monta kertaa, ja sitten se one-timeri, mikä nyt yleensä ehkä voisi onnistua, niin sitten onnistunut. Se on hyvä kysymys. Ehkä tuolla etelässä tai pääkaupunkiseudulla on vähän erilaista vettä. Siellä on jotakin semmoista ainetta. Se on totta kai yksittäisiä tilanteita, mutta se, että kun voi miettiä tätä, katsoa tätä meidän kauan aikaa, niin on positiivista, että luodaan paljon maalipaikkoja, mutta se, että jos et sinä pysty niitä käyttämään, niin et sinä silloin ansaitsekaan voittoa pitkässä juoksussa. Mutta se on sinänsä, minä ymmärrän sen, että tästä on ennenkin puhuttu, että ei kukaan vedä tahallaan ohi, ei kukaan vedä tahallaan maalivahtiin tai mihinkään, mutta että se yleensä ratkaisee, että erottaa sen voittaja, että kumpi ne paikkansa käyttää. Ja nämä siskokset, niin aika hyviä pelaajia ne on, mutta pystyykö vedä tekemään enemmän, että saisi heidät paremmin pois? Tarkoitat Proon puolelle, että niin. Joo, kyllähän niitä on niinku tiedostettiin, että jos halutaan pärjätä, niin heitä pitää pystyä ottaa pois. Nyt en muista miten meni tänään tehopisteet, että montako meni Hietamäen siskoksille ja montako Kujalalle, mutta parhaamme me tehdään, että sieltä että ne saataisiin piettyä siinä yhdessä 2 maalissa ja Hietamäki taisi tänään tehdä 3, niin se oli tänään liikaa. Mitäs keskiviikko, niin voiko suuria muutoksia tehdä? No
No ei, me ei todennäköisesti ainakaan tehdä mitään suuria muutoksia, että ilmeisesti ei yhtään loukkaantumistakaan tullut tuossa peliaikana, eikä toivotaan tietenkin, ettei kukaan sairastu, mutta että kyllä meillä on aika semmoinen selvä paketti, millä me siihen lähdetään. Ja lähdetään taas viilaamaan niitä semmoisia pikkuasioita terävämmäksi, niin saadaan mahdollisuus siihen voittaa. Tuossa toi Wikster ykkösketju niin sattuu oikein onnistunut. Joo, nyt on sattunut, että Lotalla oli vähän vaikeuksia alkukausia, keskikausia, sitten loppukaudesta alkoi löytää virettä ja nyt on sitten ihan syttynyt ihan huolella. Että nyt sitä on toki ollut hyvä pelaaja niin kuin pitkään ja tekee pyytettömästi työtä ja noudattaa joukkueen taktiikkaa, mutta nyt sitten on tullut henkilökohtaisia onnistumisiakin siihen päälle. Että varmasti hänelle iso juttu, että siihen tulee vielä tämmöistä pikku ekstraa henkilökohtaista palkintaa päälle. Jos mä en muista viime kauden loppuvaiheita, mutta tehdään ette ollut superfinaalissa ja mikä on nyt aina varmaan SP Prolle ikävä juttu, niin onko tässä ollut jotain semmoista puistusta tänä keväänä, viime kevään opeista, että nyt ei varmasti se ole sitä yhtään peliä. No ei sitä ole aina. Viime vuonna oli eri ryhmää, nyt on taas eri pelaajia, että se on, ei niitä silleen niinku, ne on niin kaukaisia asioita, että tässä on ihan uudet taktiikat ja uusia valmentajia ja uusia pelaajia, niin tää on ihan uusi tarina. Ei silleen, toki sinne varmaan molemmat joukkueet haluaa mennä sen superfinaaliin. Ja yhtä lailla me keskiviikkona varmaan kohtuu saman sapuun, että samannäköistähän tää viikonloppu tässä on ollut. Sitten taas katsotaan, kumpi saa sohittua enemmän palloja maaliin ja sitten katsotaan pelin jälkeen, miten ohjelmat jatkuu sen jälkeen. Hyvinhän teillä on mennyt 5 peliä putkea, että voitte harvinaista yleensä melkein missä sarjassa tahansa. Niin, no sit tuossa vertaat klassikkiin, kun on voittanut 22 ja voittiko tänään? Eikö ne hävinnyt superfinaalit tossakin? No se on sen jälkeen ne vissiin. On hävinnyt kapin väliä. Kapin väliä. Niin. Et joo, mutta tää naisten sarja tämmönen, että tässä on ehkä vähän eri tasoisia ja eri määrää niin duunia tekeviä joukkueita. Ja mun mielestä kotijoukkue on hyvä esimerkki, noussut sarjaa ja hienosti 3 runkosarjassa tappelee saman tien meidän kanssa täysin tasapäisesti. Että kyllä se vaan se, kun sä teet hommia, niin tulee tuloksi, niin se vaan Joo, menee. ei Toki se- oikeuteita ole. Se tiedostettiin, että jos halutaan pärjätä, niin hirveä määrä hommia pitää tehdä, että saadaan edes mahdollisuus siihen No pärjäämiseen. se varmasti olette tehnytkin, kun peli näyttää tuolta. Saatte olla ihan tyytyväisiä yhtä lailla kuin mekin, että taistelu jatkuu kesken. Kyllä, kyllä. Yes. Joo, kiitoksia. Kiitoksia Yes, haastattelusta. Ei muuta keskiviikko. Keskiviikko. Jatketaan. Jep.